Kiitoksia. Nyt on, kuulkaas, arvon yleisö, 10 minuuttia aikaa. Tämä tilaisuus on ikään kuin loppupuheenvuoroja ja kysymyksiä ja kommentteja vaille taputeltu. Eli nyt sana on vapaa sieltä takaa. Ensimmäisenä saa esittää kysymyksiä kelle vaan tänään luennoille henkilöille, paitsi OP:lle, joka ei ole paikalla. Kiitos. Mä jatkan oikeastaan edelliselle puhujille vielä yksi kysymys, että tai koin, että siinä oli erinomaisia asioita sen kokonaiskoulupäivän liikunnallistamiseen, eli siihen toimintakulttuurin muutokseen niissä viihtyvyysasioissa, niissä sisäisen motivaation asioissa, ja niissä toivottavasti ne on mukana sitten siinä liikkuvan koulun seuraavissakin vaiheissa. Mutta nyt sitten tähän Mintulle ja Tommille, tähän viimeiseen, niin millaisia, millaisia vastauksia te olette antaneet, kun oppilas kysyy, miksi mitataan? Mitkä siellä on ne motivoivat vastaukset? No, minähän olen nyt liikuntapedagogisen koulutuksen saanut liikunnan opettaja, niin minä juuri nämä kysymykset, mitä Mikko esityksessään esti, että miksi näitä mitataan. Ja nyt Movehan on tehty sillä tavalla, että opettajan tulisi pystyä kertomaan, että tämä kertoo sulle, miten sä jaksat tässä ajassa. Ja voi olla, että jos on vaikka jossakin kipeätä, pää on kipeä, vaikka hyvin usein, niin nyt tässä liikkuvuusmittausosiossa selviää, että onko siellä kireyksiä, jolloin se antaa meille ajatuksen, että ahaa, että olisikohan se nyt tämä mahdollisesti syy, minkä takia minulla on pää, tai sinulla on pää kipeä. Eli se, että voidaan seurata omaa fyysistä toimintakykyä ja tehdä siitä johtopäätöksiä ja niin kuin oivaltaa, että mitä kannattaisi tehdä, jotta voisin paremmin, jaksaisin opiskella paremmin ja jaksaisin harrastaa, nauttia ystävien seurasta ja erityisesti nyt tietysti koulussa opiskella. Mutta Mikko haluaa varmaan lisää tähän. Joo, erinomainen kysymys. Niin yhden lisäyksen haluan sanoa, että mun mielestä erittäin tärkeää on myös korostaa oppilaille, että näitä MOVE-mittausten tuloksia niin ei käytetä sen liikunnan arvosanan antamisessa. Eli silloin poistetaan siltä oppilalta se pelko, että nyt tehdään, mun pitää pärjätä tässä mittauksessa, jotta mä saan jonkun tietyn numeron tai jotta opettaja hyväksyy. Tämä on tosi tärkeää tuoda esiin niille oppilaille. Sitten, kellä on siellä takana? Aija Saari, ja mä toimin tuolla vammaisurheilun puolella tutkimuspäällikkönä. Ihan kiinnostaisi tietää nyt näistä soveltavista MOVE-testeistä. Määrät oli aika pieniä, mitä niitä on tässä vaiheessa tehty. Miten tässä edetään ja miten näitä todennäköisesti sinne vähän liikkuvaan neljännekseen kuuluvia oppilaita kannustetaan tekemään näitä testejä? Oletan, että he saattavat jäädä jopa näinä päivinä pois koulusta. Kiitos, Aija. Äärettömän tärkeä kysymys. Meillä on tiedekunnassa nyt menossa semmoinen tutkahanke, jossa yritetään näissä erityiskouluissa ja erityistä tukea tarvitsevien opettajien, mutta heidän niin kuin oppilaiden näkökulmasta katsoa, että millä tavalla kutakin mittausosiota olisi mielekästä soveltaa. Eli ilman muuta heillä on ihan yhtä lailla ja tärkeä oikeus saada tietoa siitä omasta toimintakyvystä ja sitten oppia niitä asioita, joilla sitä voi kehittää. Mutta tietysti ne eriyttämisen tai ne tuen tarpeet on niin kovin erilaiset, niin opettajat tarvitsevat siihen ohjeistusta. Ja nyt tämä riippuu toistaiseksi vielä siitä, että kuinka paljon opettaja on pystynyt esimerkiksi terveydenhoitajan kanssa tai onko hän löytänyt jostain muualta siihen tukea, että millä tavalla hän on soveltanut. Että tahtotila on ja pyrkimys siihen, että kaikki pystyisi tekemään jollakin tavalla. Ja sitten niitä soveltamisen tapoja on hyvin erilaisia. Pohjolan Tuija sieltä Oulun kaupungista, liikkuvammista kaupungista palakittiin. Meidät täytyy vähän tässä kehasta, mutta meillä on... Me tehtiin, meillä on semmoinen meidän asukasyhdistyksen ja parin koulun
yhteinen tähän MOVEen liittyvä. Ja nyt sitten kysyttiin oikeasti niiden oppilaiden tuntemuksista liittyen näihin MOVE-mittauksiin. Ja se, mikä oli aivan älyttömän hieno, meillä on siellä liikuntaneuvoja ja liikuntaneuvoja opiskelijoita opettajien tukena. Eli siellä on ollut vähintään 5 ihmistä aina yhtä aikaa tekemässä, jolloin on voitu nämä erityislapset huomioida ja niin edelleen. Ja pari asiaa, josta olen tosi tyytyväinen, niin oli se, että miten koettiin annetut ohjeet. Kaikki oli sitä mieltä, että oli selkeät ohjeet ja tiesi, mitä piti tehdä. Ja sitten, miltä se mittaus tuntui, niin kivalta oli kaikista suuria ja 2 oli semmoista, jotka koki ahdistavaksi. Eli nyt tämä oli vähän eri lailla kysytty kuin mitä siinä teidän jutussa. Ja sitten se, että kun nämä olivat vitosluokkalaisia, niin voisitko kuvitella tekeväsi mittaukset tulevaisuudessa uudelleen? Niin täällä ei ollut kuin 4, jotka ei halunnut. Kaikki muut oli valmiit tekemään. Nyt on jännä, kun meillä on nyt 2 vuotta tehty näitä, niin ensi vuonna katsoo, että kun ne menee 8-luokalle, että mikä on sitten, onko tässä muutoksia näkynyt. Ja heillähän on nyt sitten tämmöiset MOVE-liikuntaryhmät rakennettu, ja siellä oppilaat itse pystyy paljon vaikuttaa siihen, että mitkä ne sisällöt on ja muuta. Että tämän tyyppistä tietoa me tarvitaan jatkossa. Ja nyt on tavoitteena, että löytyisi tämmöinen 7 suuren kaupungin yhteinen, ja mulle on annettu vähän tehtäväksi sitä valmistella, mutta nyt se kysymys kuuluu, että kun liikkuvan koulun rahat on melkein loppu, ja siellä on joku määrä olemassa, että löytyykö sillä ajatuksella, että löydetään tämmöinen 7 kaupungin iso juttu, jossa toivomuksena, että ne koulut, mitkä siihen valitaan, niin olisi niitä alueita, missä segregaatio on kaikista suurin. Se näkyy, missä oppimistulokset, yksinäisyys ja niin edelleen. Ja siihen löytyisi sitten myös valtiolta osin rahoitusta. Mutta tämä jää nähtäväksi, mutta jotenkin toivomus on semmoinen, että löytyisi. Kiitos Tuija. Tämä on äärettömän arvokas kommentti täysin puolueettomasti tehtynä. Jos ajattelee meidän yliopiston tutkimusta, että meillä on kehitetty mittausosiot ja sitten me tutkitaan sitä, niin voi joku ajatella, että no niin, että tietenkin ne on hyvin positiivisia. Mä haastaisin nyt meitä kaikkia. Tämä äärettömän arvokas viesti, mikä tulee monesta suuntaan, että lapset ja nuoret kokee nämä mittaukset mielenkiintoisina ja mukavina. Nyt avainasemassa on se, että miten me puhutaan siellä kodeissa. Muistellaanko me sitä, jossa omaa aikaa ehkä, joka on nostattanut ikäviä fiiliksiä. Ja aika luonnollista murrosiässä, kun keho muuttuu ja kaikkia pitää olla sitten pinnistellä ja ponnistella. Et siinä tulee elämässä vaiheita, jolloin kaikki nyt ei vaan tunnu mukavalta. Ja sitten liikunnanopettaja on siellä tunnilla se, joka tekee sen mukavaksi ja miellyttäväksi ja kohtuulliseksi. Ei me voida kaikkia ikäviä asioita maailmasta poistaa. Ja joskus joku pinnistely tuntuu vähän enemmän ikävämmältä kuin toinen. Ja sekin täytyy hyväksyä, että ehkä me ei siihen, vaikka me niin intohimolla haluttaisiin, että kaikille tulee liikunnasta aina vain ja pelkästään hyvin myönteisiä positiivisia kokemuksia, mutta kaiketi siihen neutraaliinkin fiilikseen täytyy. Ja sitten, että joskus tulee pettymys, että olisin halunnut jaksaa vielä vaikka 1-20 metriä juosta pitempään kuin mihin tänään pystyin. Ja semmoista se vaan on. Eli nyt meidän täytyy niin kuin muistaa malttaa siellä kotona, kodeissa, puhua sillä tavalla, tai itse asiassa kuunnella, mitä nämä lapset ja nuoret sanoo, eikä antaa heille valmista mallia, että näitä kuuluu inhota. Koska nyt näyttää selkeästi tutkimustulokset siihen suuntaan, että se on niin kuin turha pelko ajatella, että kaikki inhoisi niitä. Joo, jos täältä voisin nopeasti jatkaa vielä Aijalle. Aijaa. Meillähän on Toni Piispanen suunnittelija, haluaisin nimen nostaa esille. Kiitos Toni kaikesta tuesta ja asiantuntijuudesta MOVEen sovellettujen osioiden kehittämisen merkeissä. Toni sijaitsee tuolla valtion liikuntaneuvostossa ja hän auttaa näissä kysymyksissä ja se yhteistyö on tällä hetkellä kovastikin menossa, niin kuin äsken totesit.
Itse olen saanut vastaanottaa noin 2500 asiakastervehdystä Move-merkeissä 3 vuoden aikana. Niistä ensimmäisenä syksynä tuli tuommoinen 1250, niistä 50 oli kriittisiä. Vuosi sitten syksyllä 2017 niitä oli noin 10, noin 500 kaikkinensa. Ja tänä syksynä, kuluneena syksynä, noin 500 kontaktia ja noin 10 oli kriittisiä. Ehkä kiteyttäisin tämän noin 2500 vuorovaikutustilannetta siihen, kun viidennen luokan luokanopettaja sanoi mulle tänä syksynä, kysyin, että kerro mulle suoraan, kuinka olet kokenut tämän Move-kokonaisuuden. Hän sanoi, että hän on nyt 3 kertaa sen pitänyt. 2016 hän vihasi sitä. 2017 hän yritti selvitä siitä. Ja nyt häntä vähän hävettää myöntää, mutta hän pitää niistä. Ja mikä merkittävintä on, että oppilaat tykkää mittauksista, kun se oikein esitetään se asia ja oppilaat valmistetaan ja prepataan. Ja vielä sellainen näistä tukitoimista, niin Move-sivuilla löytyy niitä Move-palautteita. Ne on rakennettu asiantuntijoiden toimesta 3 tasolle. Siellä on oppilaille kohdennetut palautteet, jossa kirjailija Juha Vuorinen on niitä hieman raakamotorisesti herkällä sormituntumalla justeerannut. Oppilaat tuntuvat tykkäävän tämän tyyppisestä lähestymisestä. Siellä on huoltajille kirjoitetut palautteet ja siellä on ammattilaisille, eli kouluterveydenhuolto ja opettajat, jolloin eri tulokulmista voidaan tulla tähän Move-kokonaisuuteen. Ymmärretään, mitä nämä eri mittausosiot tarkoittaa, miksi niitä olisi hyvä vähän harjoitella ja saadaan myös liikuntavinkkejä sitten, että kuinka niitä voi kehittää. Mut kiitos. Ja sieltä vielä päivän viimeinen kysymys. Joo, menee varmaan jo ylitöiksi, mutta olisin pikaisesti kysynyt vielä, että onko sitä heitty selvittää, tai että miten lapset ja nuoret keskenään juttelee Move-mittauksista? Ajattelin, että sehän usein ratkaisee asennoitumiseen, että mitä se vertainen on mieltä, on se sitten kyse Pokemon-korteista tai Move-mittauksista. Onko Timo ja Mikko teillä? No joo, tietysti ei ole, en ehkä osaa muuta kuin tässä vähän spekuloida tämän kysymyksen äärellä, mutta mun mielestä on ihan päivän selvää, että oppilaat välitunnilla vertailee näitä esimerkiksi näitä mittaustuloksia. Että ainakin itse oma kokemukseni niin kuin yläkoulun liikunnanopettajan aikoina niin kertoo sen, että viimeistään siellä, mutta mun mielestä se olennaista on, että mitä niin kuin opettajana, että miten sä voit niin kuin joko vahvistaa sitä vertailua. Ja se vahvistaminen on vaikkapa sitä, että sä siellä mittaustilanteissa kiinnität huomioon niihin tuloksiin. Et huomioit siellä, että Matti, olipa upea, hyppäsit luokan pisimmän hypyn 5-loikassa. Tai sitten toisinpäin niin, että kohdistaa kaiken palautteen esimerkiksi liikkeen laatuun. Niin, että jokainen oppilas saa siitä liikesuorituksesta samantyyppisen laadullisen palautteen, mutta huomiota ei kiinnitetä niihin tuloksiin. Niin tässä on iso ero, että miten tämä niin kuin, miten ohjataan tähän tehtäväsuuntautuneeseen ilmapiiriin ja tämän tyyppiseen toimintaan, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin. Mutta tämä on niin konkreettinen esimerkki, että miten ammattilainen opettaja voi sitä niin kuin, tällaista vertailua vähentää. Mutta pitää tietysti tunnustaa, että sitä tapahtuu ilman muuta, että se oppilaathan vertailee toisiaan, mutta niin, ettei sitä unoheta. Hyvä. Kiitoksia kaikille, kiitoksia meidän puhujille, asiantuntijoille ja paikallaolijoille ja pirteää vuotta ja hyvää turvallista kotimatkaa kävellen tai pyöräillen.